Tässä on nyt se uusi EU-avustaja, josta me puhuimme. Lahnanen, terve. Tohtori Tanne, terve. Niin, se on hyvä, ettei iltana postele, ei satula leviä. Pistikö se Haukkinen sinut pehmittämään minua tämän kontulasuhteen, mitä? No, tissi vai säärimies? Mä olen ihan vahvoilla molempien kanssa, et siinä ei mitään, mutta mikä on? Mikäs hän on? Mä oon persimmin. Eihän se kontula nyt huonosti mennyt. Ihan katkeruutta, panettelua. Hän on pelannut punaisessa myllyssä. Pakko olla hyvä, jos siinä pelaa, panase. Laitoit eilen Sarkozyn lapulle Ranskan kulttuurin huippunime. Kyllä, joku Puijo. Juu, se ei ollut Puijo. No. Voitte varmaan siellä se silmin nähdä koko Ranskan maaseudun kauneuden, kaikki ne viineenne ja juustoinne ja kaikki. Vierutaiteilija! Kuinka semmosia voi olla? Keskustalaisuus on tuote, eikä mikään sarja menetyksiä! Me menee kohdetta! Ne Haukinen, se on vieläkin vähän stressaantunut niistä vaaliraha-asioista. Minä en niistä muista mitään! Vladimir Putin. Ensimmäinen luku. Jääpiö! Voi jumala näin! Minä haluan kysyä Putinilta muutaman kysymyksen. Minä uudistan Suomen ja Venäjän välisiä neuvotteluja palaamalla vanhaan koeteltuun linjaan Kekkosen ja Hrutsevin protokollaan. Oliko meillä jotain asioita? Rekkajonot, puutullit ja yksi kaupallisia yrityksiä koskeva helpotus. Minä lupaan parannusta näihin kaikkiin. Oliko muuta? Yes. Ämmät jäi kaksi tässä. Minua alkaa vähitellen kuulkaa pituutta.